No haloo jotain hallo. No halloo Lalli, meillä on se video kuvattavana huomenna, ootko valmis? Joo, no enpä vissiin. Totta kai mä olen valmis. Jaa, mitä se Lalli on tänään touhunnut? No huomenta Lappi, aamu palla tankaa. Me kaipa kahvi metin kanta, pa lisää santaa. Me ei vähäkään väsytä, lumikengät jalkaa. Laitamaan eväät reppuun ja koira kiinni pantaan. Työmatka taituu täällä luonnon helmassa. Kimppa kyissä, kuskeja vuorotellaan. Ja jos ollaan myöhässä, niin pomo käy kuumana. Mutta meillä päin ei oo tarvetta alkaa huutamaan. A-luokkaista työntekijä matskuu. Valitaan vanna valta, vapaus ja vastuu. Sekoitetaan vesi, johto, vete, viesti. Mutta miten? Sitä koko ruoka tunnin mietin ei riitä, että vähän vaan orientoituu. Työt on tehty vasta kun ne on dokumentoitu. Ja kahvi tasan parantaa suoritusta, toisin kuin jos harrastaa ylenpalttista kuositusta. Mitä töissähän, mitäpä töissä, idea riihessä kahvia kuluu. Mitä töissähän, mitäpä töissä, tutuksi käyneet on tovereiden jutut. Porojen väistelyt tiellä välillä jännää, mut tarvittaessa tiukan tilanteenkin händlään. Mitä töissähän, mitäpä töissä, himassa vasta kun aurinko laskee kohti länttä. Hei, en mie vielä lopettanut. Aika kuluu nopeemmin kuin on tekemistä. Ja Lapissa työmoraalimme on rehellistä. Meillä on valmiiksi koneita ja kokemusta. Automaatiosta sit on syksyllä ruska. Että töitä teen takaa tunturi tuulen. Taisit rammin kanssa duuni ja se on raksalle kuuteen. Päivän päätteeksi pesän kiehiset huoleen. Ja saunassa löylytän pois työhuolet. Että vissiin, talon poika Lalli, salle tisti. Mitä töissä, mitäpä töissä, mitä töissä, mitäpä töissä. Niin se menee, niin se menee ja niin se tekee. Mitä töissä, mitäpä töissä.